Onks mä nyt kukaan ihan eri mieltä muista? No mitä sä tolla tarkoitat? Näin yhtäkkiä kun vaan tolleen sanois. No siis kun mun mielestä Jessica ei ansaitse kuuluisuutta. Miksi? Koska se on muutenkin ihan lellitty. No joo, oot oikeassa. Mut kuka sitten? No mä tai sä. Niin yritän saada se jollekin muulle se kuuluisuus. Mut mitä me tehtäis se? Pyydettäisikö Jessican entistä parasta kaveria Sandraa, kun mun tytökseni se on yksin, niin siitä saattaisi olla muutenkin vähän apua. No joo. Ei Jessica olisi kenenkään tahansa kanssa ollut. Sandra on sen verran viisas, jotenka juu. Oliks teillä jotain asiaa mulle? Itse asiassa joo. Me haluttais, että sä auttaisit meitä sellaisessa asiassa, kun meidän mielestä Jessica ei ansaitse kuuluisuutta, ja me halutaan siltä pois. No okei. Ei se enää mun kaveri ole, jotenkaan voin auttaa. No, tää on nyt joku tosi hyvä suunnitelma. Tulkaa vähän tarpeen. Mä kyllä näytän niille, kenelle kuuluisuus kuuluu ja pysyy. Ja sitten tehtäis niin ja näin ja tällään. No, toi oli kyllä aika hyväkin suunnitelma. No, juu, mennäänkö toteuttaa sitä? Ilman muuta. Juu. Jessica.